puolesta tervetuloa ensimmäisen keppariklubiin. Ihana, että täällä on näinkin paljon porukkaa näin lyhyellä varoitusajalla. Mutta mä oon Mitsu, kepparitalli Future Starista. Mun myyntipöytä löytyy tuolta toisesta päästä taloa. Ja mä myöskin järjestän tänään keppihevosnäyttelyn. Eli mulle voi ilmoittautua, jos haluaa osallistua kilpailuun. Meillä on palkinnot täällä lavalla hienosti näytillä. Eli meillä on luokkina siellä itse tehdyt kepparit ja sitten ostetut tai muualta hankitut kepparit. Ja sen voi sitten tosiaan ilmoittaa mulle tuonne päätyyn. Ja sitten meillä on ulkona myöhemmin tänään tulossa kouluratsastusnäytös. Ja mä tuun sitten, jompikumpi meistä tulee sitten huutelemaan, kun näytös on alkamassa tuolla ulkona, niin pääsette sitten sinne katselemaan. Ja mun puolesta äärimmäisen paljon tervetuloa ja ensinnäkin kiitos kaikille myyjille, jotka tuli myöskin tänne näin lyhyellä varoitusajalta. Ja mä annan tästä puheenvuoron meidän toiselle järjestäjälle. Joo. Moi kaikille, mä oon Raisva ja toimin tilavastaavana täällä kepparikodissa. Ja mäkin olen tosi iloinen siitä, että porukkaa on tullut näin paljon paikalle, että on selvästi sellainen aihepiiri, mikä kiinnostaa. Ja tämä on ollut tosi huikeaa tässä, kun on lähdetty kepparikonnia tekemään, niin nähdään, että miten niin monipuolinen harrastus tämä on ja mitä kaikkea siihen liittyy. Ja tuossa iltapäivällä meillä on ajatuksena pitää tässä sellainen puheohjelma, jossa mä vähän haastattelen yhtä kautta keppariharrastajaa. Me ollaan tällä lavalla kaksistaan, jos ei saada muita, mutta mulla on käydä tuossa kahvilaa tänässä päivänä ja niin ilmoittautumassa, että jos haluaa tulla vähän kertoa omasta keppariharrastajasta harrastuksesta ja omia ajatuksia siitä ja näin päin pois, niin se olisi sitten siinä. Ja ohjelma-aikataulu jo löytyy täältä, me ollaan laitettu vähän pitkin taloon niitä ja samoin tilakarttaa sitten, ettei tarvitse eksyksissä harhailla ja löytää, että missä on mitäkin. Ja jos minun vielä sanoa jotain onnellista. Joo. Ja tosiaan toi kahvilasta sen verran, että se toi harrastusseura Remontuli, joka on tässä toisena järjestäjänä hänen tallin lisäksi, niin pitää tuota kahvilaa ja sitten tuolta menee harrastusseura Remontulin toiminnan tukemiseen. Me järjestetään erilaisia harrastetapahtumia. Meidän on tällä kerran pörrön tässä kepparikodissa ja sitten tuossa pörrökodissa ja kulttuukodissa sellainen niin taustataho siellä. Ja Remontuli on sellainen kaikille aivan yhdistys, minne voi myös halutessaan liittyä mukaan. Ja sieltä voi käydä sitten joko minulta kyselemässä tai nappaamassa paperin laikkua mukaan ja tutustumassa toimintaan tarkemmin. Mutta lämpimästi tervetuloa kepparikodin munkin puolesta. Yes. Ja mä sanon vielä sen verran, että kepparipaja löytyy myöskin tuolta talon toisesta päästä. Materiaalimaksu on 10 €, jos joltain vielä puuttuu hevonen, niin haluaa itse tehdä hevosen, niin sinne voi päästä sitten askartelemaan vielä. Et ei mulla sen enempää. Siinä oli varmaan kaikki oleellinen. Kiitos ja pitäkää hauskaa. Vielä pihalta löytyy sitten toi nuorten kotkien pitämä keppariratsastus, minkä monet olikin jo kivasti löytänyt sieltä, että voisitte käydä testaamassa omat taidot radalla päivän mittaan. Näitä mennään. Näin.